Spooky. Ihan täysin. Spooky, scary skeletons. Badumps. Mä menin suoraan toiselle mapille. Jaha. Niin mäkin, ja mut teleportattiin pois. ei approvata tätä skippiä. Double boogie. Joo, metro lähtee heti yhden pisteen johtoon. Lyö kauhean paljon kovempaa kuin minä. Tommonen, mitä mä äsken verin ja... Tolleen. Menit sinne. Mä tulin suoraan ineen nyt. Vähän kovempi kuin olisi ollut, niin se olisi ollut siis. Se olisi ollut suoraan maalis. Tai kolos, tai mikä se nyt onkaan, houlis. Nyt! Takas vaan. No niin, hyvä. Mikä tuossa vasemmalla alanurkassa lukee power? No, se on se, että kun sä vedät, niin sä näet kuinka kovaa sä lyöt. Ai mä oikein en nähnyt, että se liikkuis mihinkään. Pukaakohan mulla sekin? Mä tiiä. Kokeile. Silloin kun sä lataat sitä, niin sit sä näet, että se kasvaa. Aa, kato joo, niin lataakin. Minnehän tässä pitää mennä? Mulla on fiilis, että tonne. Ooooooh! Aa, joo, oli ihan oikea suunta. Siellähän se on. Wiu. Kauhia ukkone. Kohta nää ukkosta. Tai enne. Vittu noi tuolet mutta on haamoi. On tapettu. Kuolleita tuoleja. Jep. Sä saat nyt tasotukseen. Jep. Kolme lyönnellä. Pakko saada. Täysi! Aha, mihin mä menin? Oikea suunta. Täydellinen. Mä vähän kyllä hämmennyt. Mä olin ikä silleen, että hetkonen, onks mä nyt täällä aivan maalilla? Näköjään. Kato hole. Eihää. Ei se ole holy one, mutta hole se. Ei sunkaan voi pelata näitä vittu videopelejä, kun sä aina vedät vaan holy one täällä. Ei se ollut. Tää on tällainen kiertokammio. Seinä juttu. Niu. Sit katsot tos noin... Etkönä. Onks tää ihan täysi! Tosta kato. Noin vaan. Noin! Melkein. Check him! Ihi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 h
Noin. Mun pitää laittaa kyllä valoa hiljemmalle, kun ukkana on jylisää nyt ihan kauhean kovaa. Oh fuck, mä löin vahingossa. Oh niin. Get wrecked. Älä kovin täysin lyö. Ai en. Löysin itseni toisesta päästä hallia. Tässä tohon lyö täysin. Ai joo, kato jos kimmottaa toista tolleen. Noin. Niin mä teinkin. Kyllä mä pääsen. Noin, sit mennään. Laitko nyt seinä? Sinun seinä. Pitääks mehän seurata tota... Tohon. Älä seuraa sitä haamua. Sinne justiis. En näköjään. Ei, älä tipu alas! Prykkönen! Mitä? Mä menin seinän läpi. Siinä ei oo seinää. Se oli kummitusseinä. Noin, double bogey. Se on muuten haamu tossa vasemmalla. Pyörii mapissa. Ah, niin onkin. Tää tulee Kasper kummitus. Mä en uskalla mennä sitten. No niin, se on täys mapissa. No niin. Näin vissiin lua painelee sitä näin. Ah, se kummitus tee niin, varo. Joo, siellä on tommonen rinkula. Aura. Tapahtuu asioita. Sit alettiin menee. Juu. Noin. Tää tuntuu olevan sellainen, että tässä ei pidä mennä täysin missään kohtaa. Ai jaa. Vedä täysin. En ihan täysin vetänyt, mutta täysin olisi varmaan pitänyt vetää. No voi vittu, se pitää vetää tämmönen täysin RNG. Aa, tossa oli vielä tommonen. Hei, miksi mä en pää sinne? Kato, se kolottaa... Täh! Ah, nyt kun mä itsekin ärsyttää, kun mä en pääsit tosta.
No niin, nyt se meni oikein. Noin. Aija. Missä sä oot? Mä oot siellä. Lähinkö me väärään suuntaan? Ei, se oli oikea suunta. Kato siellä takana tommosia pizza-juttuja, niin yritä osua semmoseen. Ei sun tarvinnut, kun sä oot jumala. Mä oon jumala. Siihen olisi tarkoitus, että sä pääsit hoppaa seuraavalle alopaa puolelle. Ei siinä mitään. Ei se pidä osua siihen. Täysi! Tää näyttää tällaiselta jolomapilta. Kahdella täysin lyönnillä suoraan hole. Kolmanneksi nopee. Vedä aika. No joo, sun voi saattaa olla kolmanneksi nopee. Siitä vähän tommonen. Ai et siis mun olisi pitänyt vetää täysi. Aa niin, tohon olisi osunut tohon kilpää. Niin. Ei hitto, kimmutus, kammutus. Tuolla kuollut ruumis. Mitä? Älä lyö. Kuollut ruumis, hetkinen. Hämmensi. Wait a second. Siis pääkallo. Luuranko. Mä rikon sut. Aina mä rikon sut. Näköjään. Aina sä rikot mut. Eikä ikinä korjaa mitään. Mitä? Mitä? Mä tönin sua tää talat. Ei tulla mit, muu ole. Every time I cry. Every time. 10-10 putki, miltä tuntuu? 110 sieltä. Noin. Täysi. Boing. Nyt mä oisin päässyt toiselle puolelle ja sit sä ois tullut. Mitä? Täysi. Niu. Oho. Sulla oli parempi täysi. Mut tästä näin kori. Tost kori. Noni. Et ois, voi saa. Ois ollut. Vedä nyt 10 lyöntiä jäs, aijaa. 4 on hyvä. Puokitin mun edellisen rundin. Nyt ihan. Mennään muuten pässin kasseen kosketellen. Vähän hiljempaa ehkä. Vee vähän hiljempaa. Aa, mä itse tajusin mitä tää pitää vetää, kato tolleen. Suoraan kasseelle. Vähän hiljempaa. Tolleen. Miks sä pääsit sinne? Sitten se vaan vetää oikeesti rauhallisemmin. Kato, miten noin. Tää voi olla näin vaikee? Ja noin, 4 sisään. Eikö anteeksi 5? 6. 5-9. 1 ero. Seuraavasta pitää vetää 10, muuten ei tuu 6-9. Täysi! Näin mäkin luulen. Saiskohan tähän peliin kollisioni muuten päällä? Voi olla. Se olisi aika siistiä. Voi vähän tehdä tähän custom mappeen. Se olisi tekee mappeen. Tuolla on kirja. Veikkaat siihen pitää osua. Ammo täysi. Ei olisi kannattanut ihan täysi, koska kirja olisi. Ihan täysi. Kirja olisi tehnyt asioita. Kato! Aha! Täysi piti vetää, kiitti. I'm out of here. Täysi! Ah, itse sen on boosti. Aa. Ei siihen boostiin ole pakko mennä. Ei oo, mutta se olisi vetänyt holet. No ei vetänyt. Ei vetänyt holet. Ei vetänyt holet. Noni. 6-9. Tähtäisin. Tuolit ovat kääntyneet. Päähän suoraan! Aivoihin, aijaa. On muuten pienäkin lapsi. On muuten ihan vitun näköinen kerta. Tän takia mä vihan nulikoit. Tän pelin takia. Ok, ihan täysin tohon kohtaan. Noin. Maker war rairas. Ja, no, sit mä kusen niinku. Aha. Putti! Noin! Vedä ihan täysin sillä siihen reunaan silleen, että se menee tuota reunaa pitkin suoraan sinne. No vaikka noin. Vähän noin sit vetän kovempaa, niin se olisi sit selkänä ja sit kimmonnut takas hole. Mä vedin täysin äsken. Nyt sä kilpas selkänä ja sit takas hole. Nyt mä en vetänyt täysin.
Mä vedän tyylipisteellä. Niille ei vaan voitetaan videopelejä. Tuolla on joku tommonen laatikko, joka tuolla puolas. Katsojat voi sitä äänestää kommenteihin, kumpi vetää tyylikkäämmin pisteellä. Harmi, että tulee nää mun videoita, että ei nyt ole silleen reilu. Tai siis mun kuvakulmaa, koska nyt mä vedin aika tyylikkäästi. Kyllä, kyllä. Joo, sä voit kutsua minun jumalaksi. Ai taas? Kolmel sisään. Niu. Mä en oikeastaan tiedä, missä se maali on. Mitä tollanen vetää? Vaan sit on webistä ylös. Niu. Apuva. Kovempaa. Aijaa. Aijaa. Mä en tullut tota reittiä, mut toimi silti. No tää näyttää taas siltä, että tää lähtee täysii. Joo, aika simppelit nää näitten niinku mavit loppujen lopuksi. Kato, aika täsmä kohta. Vedät vaan täysii. Pitiks tänne mennä? Ei. Ainakin sitä tiedät, mihin pitää mennä. Mä tiedän nyt, mihin pitää mennä. Pitää mennä lähemmäs ainakin sitä ramppia. Nyt sen jälkeen täysii! Moi, Lexa. Moro, ja sitten ihan täysii tohon seinään. Tuosta! Tipo, yes! Vähän lähemmäs, ja nyt suoraan olen. Täsmä putti. Go. Aijaa. No. Viikko mappi. Mun pitää saada kympit, että sä häviit. Kumpi tämä puoli? Noin. Mä menin. Oliko siinä kaksi puolta? Tonne. Oli vissiin. Kyllä. Fuck. Tää näytti paremmalta puolelta. Paitsi et... Täällä on vitun vihaisia lapsia. Angry kids. Aha, ei ihan täysiä. Tosta noin tollanen. Noin. Ei! Ja sisään. No! Yes! Olisit jätänyt 10. Ei, melkein erikoit 100 pisteen haamurajan. Mä sain buu! Ei, melkein meni kyllä vähän kuin sitä enemmän, 100 pisteen haamura, jos mennyt rikki, et napsa. Näin se on. Kiitti peleistä. Ei siinä mitään. Kiitti, että olit mun ykkönen, mun pelin ykkönen.